Moro. Otetaan vaan, mitä äijä. Tuutte vaan, mahtavaa. Pitäisikö ottaa tälleen sivuttain, niin saadaan koko. Koko jengi. Anna muut ottaa. No. Anna. Alkaa tästä. Yes. Hei. Hei. Nähdään myöhemmin. Yes. Mennään lastensairaalassa käymään moikkaamassa jengiä ennen keikkaa. Nyt ekana tänne tyksiin täällä Turussa. Koitetaan löytää perille. Noin. Siinä. Noin. Siinä. Voitko kuvat ystä haluttiin? Kaikki näkyy hienosti. Elikkä siis meillä on tossa heti. No. Tostaa sit sotus. Ai ne on tuolla jo, ne tyypit. Joo, ne odottaa tuolla. Mitäs näin vai? Moi. Ai tällainen koppi, minne teidät laitetaan. Jou jou. Moi. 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 Saisin tämä meidän perheelle ja mulle. Mikä sun perheen nimi on? Mikä keho toi Tomi on? Ui jumma! Lämmin tuli. Tää on vähän peliä. Mut oot sä virvoa. Ketähän tässä pitäisi olla? Niin vetää kuin Pipo. Niin joo, ei tuu tommos munkki. Mikä se on? Munkki, mikä liian. Hoidetaan sulle eri. Mun perkeleesti päästä sisällä, mut ei osaa. Se on tää tonttu. Täällähän olette bunkkerissa, bunkkerissa. Kyllä tänne saa tulla. Joo, tuu vaan. Tuolla on niin ihme jengi, en mä tunne noita muusikoita. Mä tunnen nää sylkiä. Tuu tänne! Täällä on kaikkea. Tänne voit olla sylkeä. Entään. Kauheet vittu pyssyt. Täällä on. Kuinka monesta Cheekin keikkaa kyseessä? Toinen vasta. What the fuck? Kova! Joo. Toi on just sitä hyvää, että on niinku uutta feissiä. Just näin. Mä mietin, että jos kysyisit, kuinka moni eka kertaa keikalle, että nostakaa käsi ylös. Mä veikkaan, että ei hirveen monta kättä nousisi tänään. Aloitetaan historiallinen Alfa Omega -kiertue. Viimeinen laji. Kiitos kaikille.